Ei mä tiedä, osaanko mä olla kaunis tässä näin ollenkaan. Hei, mitä sinne kuuluu? Toivottavasti kaiken kaikkiaan menee hyvin, vaikka poikkeusoloissa olla. Ja se on 14. päivä 4. ja se tarkoittaa sitä, että itse ainakin kovin odottamani joka tapauksessa Fallout 76 Wastelanders Edition on saapunut. Elikkä tosta näkee, niin ne on NPC-hahmot, joiden kanssa voi keskustella ja ne antaa erilaisia tehtäviä ja muuta vastaavaa. Toivon mukaan ainakin uusi pääjuoni, kaikkea muuta pientä kivaa. Vanha Fallout 76 ikävinen juttu. Ne näyttää valitettavasti kovin paljon siltä, ettei sieltä hirveesti ole niitä juttuja, mikä mua itseä pisti ärsyttää, niin ei ole korjattu, tai sitten ne on sitä perus Falloutia ja mä en vaan ymmärrä sitä. Jotenkin se, ja ainakin itse huomasin, että taistelussa ainakin alussa vasta niitä ykköstason hahmoja vastaan, kun alkoi tappelemaan, niin se oli ihan ok, mutta sitten siinä vaiheessa, kun mä tein sen jutun, että pääsi vähän kovempia vastuksia, niin mä yhden tommosen eventinkin tein, niin siitä alkoi kyllä niin sanotusti takapuolta lämmittämään ja ärräpäät alkoi ajautumaan kovaa vauhtia, kun jotenkin tuntui, että niiden taso oli 50 tasoista hirviöiden liskaaminen ei ollutkaan niillä aseilla, mitkä mulla on 120 tason hahmolla, ne ei ollutkaan niin helppoa kuin olisi loppujen lopuksi ajatellua. Ja tosiaan niiden vihollisten kanssa vähän semmoittia oli, että en mä tiedä, jotenkin tuntui, tietenkin kun en tiedä kuinka monelle se eventti oli suunnitellut, niin siellä oli niitä isoja vaikeita robotteja. Mä olin tietenkin yksin, koska eihän se vaan soinasi sinne eventtiin, eihän se siinä suostu kertomaan, että hei, sulla on näin monta ukkelia ja takkelia täällä näin pelaajana. Ei mitään, se sentään sen verran kertoo, että taisi kertoa, minkä tasoisille se viho on tarkoitettu, mutta kun sinne yksi on, niin turpaan tuli ja kunnolla ja sitten jotenkin tuntui, että mun hienot voimaharniskat ja muuta vastaavat, niin näin tuli ampu niitten lävitte, noin ammukset meni lävitte kunnolla ja en mä tiedä sit se on onko ne on no perkkikarttisysteemit on, niin mä en tiedä onko mun hahmo loppujen lopuksi kuin hyvin optimoitu ja onko mun aseet optimoitu ja panssarit optimoitu, kun mä oon semmonen huvi pelaaja, millä mä tarkoitan sitä, että mä tykkään pelata tarinasta, mä en kauheasti tykkää, että on haastetta, kun mulla ei oo aikaa sellaisia juttuihin, mutta toisaalta taas jo, jotenkin kuitenkin, en mä tiedä. Mutta Fallout 76 on pääjuonitehtävä, mä oon pelannut jo 2 kertaa lävitse sen alkuperäisen juonitehtävän, missä mentiin niiden tyhmien holonauhojen kanssa. Ja mä oon nyt tätä 5 tuntia tätä Wastelanders Editionia pelannut. Ja täytyy sanoa, että joka tapauksessa siinä mielessä ihan kiva on mennä pitkin poikin tonne maita ja mantoja siellä, kun aikaisemmin se, jotenkin se endgamein jälkeen, niin siellä ei vaan se loppu se käyrä meni ja niin joo, piu, ja uudelleen peluarvo mun mielestä oli aika huono tee, kun ei ollut oikein semmoista peliluuppia siellä sen jälkeen, mitä olisi kunnolla saanut testattua, mutta joka tapauksessa sain säädettyä ja väännettyä sitten itse. Tässä on tosiaan tässä uudessa, kun siellä on NPC, niin siellä on kartalla paljon uusia paikkoja. Tuttuihin paikkoihin on tullut pelaajien tukikohtia, siis NPC-hahmojen tukikohtia ja muuta vastaavaa, niin kaiken kaikkiaan niin tuntuu, että peli olisi alkanut uudestaan ja ilo pelata kaiken kaikkiaan. On vaikka tietyt jutut tuossa pelissä pistääkin ärsyttämään, niin ei sille voi mitään. Niiden kanssa on elettävä ja kyllä niiden kanssa pärjää. Täytyy tuossa vähän lueskella, että miten mä saisin, kun mä ajattelin, että jos mä käytän melee-aseita ja sitten e-sarja-aseita, tuliaseita, niin millä tavalla sitten niiden aktivoinnit menee, että menee taas siihen, että tarvii taas mennä ja lukea vanhoja oppaita netistä, että miten tehdä, ja se on vaan, että noiden tasojen nostaminen on vaan niin ärsyttävää hommaa. Nyt mä teen niin, että pelaan NS1 pelikampanjaa yksin, koska tuntuu, että Suomessa ei nuo tuolla ainakaan pelikaistan puolella, niin eikä tää oikein kiinnostanut koko peli. Vähän tiedä mietityttää, että miten se mahtaa olla, että kuinka paljon sitä peliä itse asiassa jengi pelaa. Mä olisin ihan kiva tuonne kommentteihinkin tietää, että jos sä ylipäätään oot Fallout 76 kanssa
pelailut, vai onko se, että se oli niin sanottu dumpster fire kaikki ne mahdollisina ongelmina ja muuta vastaavaa, mitä siinä oli, niin oliko se nyt sitten semmoinen juttu, että sitä ei tullut enää viitti lähteä pelaamaan. Mutta kyllä, jos sä oot mennyt peli ostamaan, niin ehdottomasti kannattaa tulla mukaan. Jotenkin ainakin tää tuntuu nytten tää. Ei tästä tarinasta vielä tiedä, että ne NPC-hahmot on tullut tänne Appalachia-alueelle ihan vaan ilmeisesti sen takia, että siellä on jossain joku aarre. Mut vielä en tiedä, missä se aarre on, ja siitä ei sen enempää. Mä olen pari-kolme alkupään tehtävää tehnyt kunnolla juoni päässä edes vauhtiin, ja mä tuun sitä on striimaan ihan tonne ajankuluksi tonne nettiin, koska sitä muuten ihan kivaa pelata, ja toivottavasti saisin jonkun kanssa kaveriksi pelaamaan, mutta kaiken kaikkiaan peli näyttäisi huomattavasti paremmalta nyt kuin mitä se aikaisemmin ollut. Voi toki olla, että mä aikaisemmin pelannut pienemmällä resoluutiolla, eli Full HD-resoluutiolla, ja nyt mun on 1440p-näyttö. Tai sitten graffaa on ihan oikeesti parannettu, mikä on joka tapauksessa on hyvä juttu. Arvi vaan, kun toi taistelu, se on ei oo, mä en tiedä, se ei oo jotenkin kivaa, se on liikaa vähän sitä bullet sponge tyyliä, mutta jotenkin se vaan ei kiva. Vatsin kanssa ihan menee, mutta se, että täytyy toi hahmo käydä katsomassa vieläkin, harmittaa se, että kun normipelissä sä et pysty vaihtamaan niitä perkkikortteja siis, ja ne kortit on semmosia, että vieläkin yhtä ärsyttäviä, että siellä on semmosia NS-passiivikykyjä, kun esimerkiksi mitään mua ärsyttää kaikista eniten on toi korttipaketti, esimerkiksi piklokki. Se, että sä pidät piklokkortteja koko ajan päällä, niin se on musta jutuista pois, ja sit se on kauhean säätty, sun täytyy mennä hahmoeditoriin ja ottaa korttipaketti ja vaihdella niitä kortteja siellä. Ja tää on semmonen, mitä mä ennenkin kritisoin, jotenkin mä toivon, että tähän ehkä tulisi joku uusi korjausvaihtoehto. Ehkä siihen tulee, täytyy sitten joka tapauksessa tuonne katsoa Nexus-modiinkin mennä itse asiassa ja katsoa, että onko tuohon. Ja mitä modeja sinne tulee itse asiassa? Ne vanhat samat jutut inventaarissa, se et näe kuinka paljon sulla on roina, mikä painaa minkäkin verran, mikäkin inventaario. Niitä ei näe. Tämmöiset perusjuttuja, mitä niinku on, niin ei. Ja toivottavasti se korttien vaihtelu Kikka 3 softa viritelmä lähtisi toimisi, mutta että niitä korttipakkoja pystyisi oikeasti vaihtamaan niinku ennen vanhaa. Että kyllä mä ymmärrän, että se vähän tasapainottaa hahmoja ja keskitytään eri paikkaan, mutta se, että kun sä menet craftaamaan johonkin, niin sä joudut vaihtaa korttipaketit ja sä unohdat tehdä, niin sit sun taistelukyvyt on huono, ja sit kun sä lähdet taistelemaan, niin se on kauhean semmos virittelevistä. Se oli pikanäppäimien kanssa ihan hyvä, mutta joka tapauksessa ensimmäinen pelipäivä takana ja mä oon tyytyväinen kyllä tähän peliin, ja ei mitään, YouTube laittaa tohon sulle mun edellisen videon ja tohon se laittaa sulle mun videon, mitä se suosittelee sulle, ja seuraavaan kertaan tää on videoblogi, kun loppuu tähän näin, ja moi moi!